Sanni on ollut muut tuki ja turva tässä viimeisen 1,5 vuotta suunnilleen. Ei ole varmaan yhtään sellaista asiaa, jonka kanssa mä tuun ulos, jota mä en käsittelisi jollain tavalla Sannin kanssa. Että me jutellaan asioista, me mietitään yhdessä erilaisia ulostuloja. Jos on joku jännä paikka, niin mä soitan heti Sannille. Jos ottaa päähän, niin mä soitan Sannille. Jos mä oon iloinen, niin mä soitan Sannille. Eli todella läheinen, ellei läheisin työkaveri oikeastaan, mikä mulla on. Sanni ei ole yhtään virheaskelta ottanut tässä 1,5 vuoden aikana. Ja mun mielestä se sanoo aika paljon. Siksi mä oon vähän jännittänyt, kun Sanni ottaa vähän niin kuin vaalivapaata tässä 2 kuukautta. Että meneeköhän mulla kaikki asiat sen jälkeen heti persuuksilleen. Mutta ennen kaikkea ihmisen pitää olla hyvä vainu. Että kyllä ihminen pystyy melkein mitä tahansa duunia tekemään, kunhan sillä on niin kuin kellot kunnossa ja pystyy ajattelemaan rationaalisesti erilaisia asioita. Ja Sanni pystyy todella laaja-alaisesti miettimään. Ja totta kai se nyt on pyörinyt tässä eduskunnassa ja tuntee porukat ja sillä on hyvät verkot. Se on niin kuin lisäbonus, mutta enemmän mä niin kuin ajattelen Sannia Sannina ihmisenä ja sen takia ehdottaisin Hämettä, että valikkaapa nyt fiksusti. Reilu, fiksu, suora, analyyttinen ja ennen kaikkea suorapuheinen, koska ei tässä ammatissa tarvita mitään jeesiäisnaisia tai jeesiäismiehiä, vaan pitää saada tiukkaa analyysiä ja sitä mä saan päivittäin Sannilta.